Joo, tässä olisi taas vaihteessa tämä Summerkaaria ja sitten tämä, mitäs täällä oli tullut. Joo, se oli postimyynnistä. No. Postimyynnistä olisi tullut nämä tämmöiset nämä pinkit plyyssi jutut satsumaa. Sitten tuossa on tommonen tarvikeratti. Ja ralliauto on tää jäähytin juttu. Sitten palopoikia on siinä. Tummennuskalvo ikkunaa. Oliko täällä muuta? Tuolla. Toi CG-playeri on tuossa. Otetaan tosta vähän olutta. Niin ainakaan jano voi kuolla. Näin sitten. Jahas, siinä on Jani ja Olavi autoissaan vierekkäin. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Tätä voisi... Noin vitonen sinne. Vitosen panoksella. Laitetaan vaikka 50. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä suottaa vettä sat. Vitun mulkku. Joo joo, ja voitaa välli. Ei sitä aina noita jaksa. Kaksikymppiä. 200 markkaa tuli. Ei mitään. Ei vieläkään mitään. No nyt vois. 45 markkaa on nyt voittoina. Tyhjä. 90 nousu voittopotti. Päävoitto en ole onnistunut tässä saamaan kertaakaan. Jos nyt ei tule mitään, niin lopetan. Joo. No. Joo, lähellään tuo. Sitten morjes. 50 laitoin ja 80 markkaa tuli, niin... Jäin siinä 30 markkaa sit voitolle. No onhan se 30 ja sekin rahaa. No. Noin. Sitten tästä... Vetästään röökit. Tästä tämmöset pikku sauhut ennen ajoon lähtöä. Nykyisin tuo tuntuu toi Lätäsen Pekka, jolle voi vähän miten sattuu tossa. Nytkin se törmäs joko Janin tai Olavi auton tai sitten molempien. Silloin vähän muuttuu tuolla Lätäsen Pekalla toi ajotyyli nykyisin. En tiedä mikä se on, onko se joku päivitysjuttu ollut. Noin, nyt on sauhuteltu ja voidaan sit lähteä takaisin kotosalle. Ainin muuten mut toi jarru tosta. Näin sitten ja... Mennään tästä ihan soratietä pitkin. Jani, mutta täällä on nää rallikisat. Nyt kun on lauantai tässä. Siinä on maali.
Tai siis... Tässä on toi maalimerkki, oli tuossa. Noita maalimerkkejä. Niin kuin tänään on se suvisprintti. Mä en oo itse siihen vielä kertaakaan osallistu. Pitäis vaikka kokeilla omaa onneensa. No, sitten kohta puolin taas uudestaan perillä olla ja itse asiassa tässä on samalla niin pieni tämmönen ylläri. Tossa se eessä on se ylläri. Tää on nyt tämmöisellä maalauksella, se ei siinä aiemmassa episodissa onnistuu, siinä oli maalattu vaan tää. Tässä oli silloin semmonen lasikuitukonepelti ja se oli ainoastaan tullut maalatuksi tämmöisellä, mutta nyt koko tää auto on maalattu. Ja tässä on nyt tää Satsuma ja siinä lukee takana tommonen teksti kuin juo vastuullisesti. Siihen oli asennettu valmis tommonen takaikkunan rikitiilä sitten. Siinä on turvakehikotkin tossa. No, täällähän näitä... Mitäs minulla täällä nyt näitä oli? Siinä olis niitä plyyssijuttuja. Tää on penki istuimen suojus. Tuolla on toinen. No tossa kojella on tää plyyssijuttu. Tän pitäis avata yhden tavoitteen. Katotaas onnistuu se siinä. Onnistuunko minä? Tossa se. Ja on se siinä nyt kyllä, mutta siinä ei niinku tullut mitään sosta tavoitetta. En kyllä tiedä miksi. Laitetaan noita muitakin suojuksia. Hei, täällä on tää istuimeen suojusjuttu sit vielä. Laitetaan nyt sekin. Noin. Tosiaan seksikkään pinkit istuimet on nyt siinä. Ainakin toistaiseksi. Sitten täällä on vielä raattiin saatavilla tämmönen pinkkinen suojain. Näitä ei olekaan enempää. Tää ei lisäisi näitä pinkin välisiä. No niin. Tommonen kuva tuossa pikaseen. Se on siinä. No joo, erottuu pahan joukosta. No. Tossa voi ihan peruuttaa mitä, että tarvii katsoa, että onko siinä joku takana. Hitto kun toi pyrkii tollaan vinkkuun, minä en kyllä tiedä mikä siinä on ongelmana. Ben
bensaa suurin piirtein puoli tankkia siinä ainakin, että... Ajetaan se hyvin varovaisesti. Joku soittaa. Mennään vastaan puhelimeen. Ai heippa, halkomies taas. Ostasin polttopuuta koko raktorillinen, niin minä maksan kyllä. No sitten kun keretään, että tulossa on polttopuut. No sitten kun pystyt tuua, minä oon täällä kotosalla varmaan. Joo, laitetaan muistin. Niin, kahtellaan siinä sitten, joo. Terve! Näkemiin. Halkomies soitteli taas kerran. Kyllähän sille, kun tuo noita puita, niin kyllähän se maksaa niistä ihan hyvin, että ei minua ylimääräinen rahakaan haittaa. Vähän se on siinä niinku tossa, että toi on niinku, mutta toivottavasti se ei sitten rytkähä tohon väliin. Lähtis nyt käyntiin. Sehän siinä just onkin, että tää Satsuma, niin se on kesäkäytössä, niin siinä on toi käynnistysongelma aina ollut tommonen vähän paska. Tai sinänsä paska, mut kestää pitkään, että se lähtee käyntiin. No niin, siihen. Parkkeeraus suoritettu, sitten on ryypätää. Pari pulloa kalia oli ennen sopiva määrä. Mitäs sijännää meillä täällä nyt sitten olisi? Täällä olisi tää jäähytin juttu, tää jonka minä tilasin. Amisautolta tilattu. Pysyykö se siinä? No, otetaan se vähän paremmin. No nyt se on siinä. Ja tuossa meillä on toi rälläkkäsetti noitte spraypullojen vieressä. Rälläkkäsetti on ihan hyvä tässä. Se on hyvä lisäys. Sitten tässä on tämmönen tarvikeohjain. Näitä sitten yksi kerralla alkaa laittelen, niin en kyllä tiedä miten minä siinä onnistuu. Koko auto menee ihan mäsäksi tai sitten ei. Onko se taas semmonen 50-50 tilanne? Sinne CG-playeri. Palo sammuti. Palaako jossain? Ei. Ai niin, mut se on tummennuskalvo. Noin, tummennuskalvot on laitettu. Mitäs muuta täältä? Ei nyt sinänsä muuta. Kaljaahan täällä nyt on aika vitusti. Mä heitän ne kaljakupat suoraan tonne. Toivottavasti ei me kaljat hajalle.
kun ne on lasipullossa kaikki. Ai niin, mutta vois olla paikallaan katto tuosta Satsumasta noi nesteiden tilanteet, että minkälaisia ne on. Siis niinku jäähytin neste, moottoriöljy ja sitten toi jarrutin neste. Se oli jotain, että nää jarrutin nesteet, niin ne on litran pullossa. Ei sit jää matkan varrelle, jos tulee jossain kolari jostain ihmesyistä. Tän jätän tähän. Tässä tuolla on yksi tommonen extra jarruneste. Sinne. Bensaa tässä nyt vielä on, että... Mut me voidaan itse asiassa katsoa näitä... Onko tässä mitään semmoista erityistä? Täällä on näitä tämmösiä... Mistä se? Se on jostain tuosta. No niin, heti löytyy. Se on auki. Katsotaan, saanko nää tätä ihan... Täytyy helvetin varovainen olla, että voimakäden kanssa, ettei sitä työnnä miten sattuu. Sitten onkin vähän piru merrassa, jos se tohon väliin rytkähtää. Ensin jäähytin nesteet. No itse asiassa vissi aika helpolla katottuja. Tässä nyt on tää, tässä pientä värkkäilyä. Vähän sinne oli tullut vajausta, mutta ei mitenkään merkittävissä määrin. Mä nyt täydensin sitä. Seuraavaksi moottoriöljyt. Hetken, niin toi... No tossa on toi... Sinnekin on tullut vajausta. Yhden kerran oli sillä, että oli noin jarrutusnesteet ihan totaalisesti lopussa. Siihen ei riittänyt sitten enää yksi jarrutin nestepurkki. Vaan tarvittiin enempi toinen jarrutin nestepurkki. Toi kolmaskin tuolta auki. Tämä tästä. No. Ja niin kuin tuon moottorin läpi palahin tuonne. Näkee vähän ainakin tää auto alaosaa, että mitä täällä on kaikkea näitä laiteltuna. Ei ainakaan tarvi nyt luultavasti tuota jarrutin nestettä, kun tää näyttäisi täyttää. Joo, sitä on siellä. Eipä mitään. Mä mietin, että mistä voi johtua toi tommonen vinkuna silloin, kun autoa tulee ajettua. Se tässä vähän ihmetyttää. Puoltaminen tuli korjattua fleetarilla. Ja siitä ei ole mitään videoa, kun ajattelin, että se ei ole mitenkään tarpeellinen homma. Se videointi halusin pitää vähän yllätyksenä, että
satsuma ulkoasu. Sitten me voitais jotain syö. Mitähän täällä olisi? Täällä on sipsiä lattialla, sokeria. No siinähän on kiljuainekset. Joo, mut jauhelihapizzaa. Sitä otetaan suuhun. Juon nyt toi mehukanisteri tyhjäksi, niin saa siihen kiljua laiteltua sitten. Tuolta yksi tommonen maitopurkki janoo. Hillittee. Nyt voitais laittaa sitten vietää. Kiljupönttö, se on minulla tässä näin, niin noin, se pois. Sitten aletaan kiljuntekohommat tässä. Tässä. Siinä oli yksi paketti sokeria. Siinä oli viies. Nyt puuttuu sitten yksi tuolla. Tuolla on se puuttuva sokeri. Noi. Nyt se on siinä. Sitten sinne laitetaan hiivaa. Aletaan tekemään tuota kiljua siis. Aletaan leipomaan. Nyt vielä vettä tähän. No. Noin. Mä käyn hakemassa täältä tätä kannen tästä pesukoneen vieressä, kun se täyttyy. Tässä muuten kello mahtanee nyt itse asiassa olla. Jahas, se on täynnä. Se saa olla siinä valmistumassa. Kello on kohta 9 illalla pelin aikaa. Nyt on lauantai. Niin on, voitais mennä nukkumaan. Ai, ai, ai. No ei jumalauta, nyt se Jokke sit soittelee ja pyytää pimeätä taksia noutaan se. No käydään hakemassa se Jokke sieltä nyt sitten, kun se sitä kerran. Olisi voinut tietysti vetää save gameit, mutta ajetaan nyt ihan helvetin varovaisesti sitten. Saatiin nyt sitten tää Jokke kyvittyä sitten talolle. Kun se kerran pystyy tätä pimeätä taksikeittaa, tossa se Jokke istuu. Ilmi elävänä taas kerran. Lähtö talo! Lähdä! Kansi! Kipiä ja vaakka! Kiitos ja näkemin! Vetti tota aita. Se oli onnistu keikka se. Ei se onneksi nyt tuupeltu siihen. Yksi keikka vähemmän. Se oli melkoinen keikka se sitten. Mutta alku tulevalle rahalle. Jaha, siinä on mopo. Mopo on näköjään spawnautunut tohon. En minä sitä kyllä tohon muista jättäneeni. No, se on siinä nyt sitten näköjään.
tätä, niin nyt. Onni. Laitetaan tämä kiinni ja jatketaan touhua taas myöhemmin. Ei tässä nyt mitään oo. Katsotaan sitä tilauslistaa. Mitä täällä meillä on, keikkoja. Eli tuolla täytyy tyhjentää lokakaivo. Halkomies soitti ja pystyi tuomaan lisää puita. Se aiempi kerta ei sillä piisannut. Se tarvii lisää halkoja. Onkos muualla? Ei ole muualla nyt lietekaivon tyhjennyskeikkoja. Tässä nyt te odotellaan sitä kiljun valmistumista ja tällai. Tää turha likasuus tästä pois. Osastaa nyt samalla tänne kylpyhuoneen lattialle. Voidaan tässä ulkoterassilla niin vetässä ihan tässä sateen suojassa niin sätkät vetästä. Niitä on vielä jäljelläkin, että noin. Hönkäykset pihalle. Siinäkin lukee tuossa varjossa, että Nivalan kaljaa. Ja se on 4,8%. Ja kun 4,6% Nivalan kaljaa kolmossa. Se on kolmos kaljaa.